mun pahin vihollinen. Mä en usko, että ulkopuolelta niinkään on sellaisia impulseja, jotka kokis mut, tai että mä kokisin vihollisiksi. Että kyllä mä uskoisin, että se on enemmän semmoinen. Mä uskon siihen, että ihmisen mieli pystyy tekemään elämästä niin kuin helvettiä tai taivasta. Et toki on asioita, mihin ei pysty itse vaikuttaa, mutta sitten on asioita, mihin pystyy vaikuttaa oikeasti omalla mielellä ja mielenhallinnalla ja näin poispäin itteensä kehittämällä. Ja kyllä mä jollain tavalla uskon siihen, että se on onnellisuus on myöskin tietyllä tapaa päätös. Et se niin kuin, että jos ihmiset koko ajan etsii onnea muualta kuin itsestään, niin harva sen oikeasti löytää muualta kuin omasta itsestään. Eli mä en koe, että mulla olisi mitään uhkaa ulkopuolelta, paitsi jotain hulluja, jotka nyt saattaa sit vaan niinku saada päähänsä tulla vetämään mua köniin tai jotain. Mutta se on hyvin ennalta arvaamatonta ja sellaiseen uhkakuvaan ei kannata niinku ruveta uskomaan, vaan se tapahtuu, jos tapahtuu, mutta se, mitä voi tehdä itse, on se, että sparraa mielensä. Ja semmoinen, ehkä se suurin vihollinen on se niinku oma mieli, joka kokee olemassa niinku tyytymätön tai tyydyttämätön vallitsevaan tilanteeseen. Et mielen negatiivisuus on se, mikä varmaan kaikille ihmisille on se niinku vihollinen numero yksi.